Hei oikeesti, voisiko ton punaisen valon sammuttaa? Toi häiritsee hieman. Tutkijat vahvistivat tänään muun muassa seuraavia aiheita. Tutkijat vahvistivat, kaikissa Suomen metsissä on puita. Lintukuolleisuus on ollut suuri tänä syksynä. Blondien uutiset suuntasi kamerat taivaalle ja lähti etsimään kuolleita lintuja. Ai siis missä ne lensi? En mä nähnyt. Näppäinlukko ei estäkään tietokoneella kirjoittamista. Sen sijaan Caps Lock-toiminto aiheuttaa muita ongelmia, sillä ei saa pieniä kirjaimia. Tästä kaikki Blondien uutisista. Seuraava lähetyksemme on kello 25.00. Näkemiin! Hei, voitaisko muuten kuvata tänään nyt toinen niin kuin uutislähetys tähän putkeen, niin sit mä ehtisin ehkä katsoa se himas. Mä oon nyt missannut yli kaikki lähetykset, missä mä oon ollut.